sis. Ow! What the heck, Shining Armor? What are you doing in my bedroom? Well, you see, I think there's something in the kitchen you really need to see. Oh yeah, what could be so important than my beauty sleep? Just come. Minä näytän sinulle, miten tehdään Legosta, Lego Steve, ja Minecraft-palikat, elikkä Robulto ja mikä tää on? Mikä? Hiekkapalikka. Ensimmäiseksi tehdään prototyyppi Minecraftista Steve. Molemmille. Tässä on pyssy 5 panosta. Niin. Sä ostat täältä, mä aloitan alakerrasta. Tänään ajattelin esitellä teille minun uuden Bruder Roskaudon. Tää nyt on sellainen värinen, että tää on niinku oranssin värinen ja tässä on niinku vihreätä ja sitten tässä on niinku kirjoitettu Lottosin syntymävuonna Harrelle. Tässä on nää niinku jutut, että miten se on. Tässä on kaikki jutut tässä näin, että tässä on se B-boss, millä roskat menee tonne ihan ylös. Noin. Ja tässä lukee se Lotto Syntemon von Haller. Ja tää on se Bruderin, niin kun tässä on ne, missä se ihminen tulee sitten näitä rappusia pitkin tonne, sit se on vaan sen open, niin sit se menee tonne istumaan. Ja sitten tässä on numero. Tässä on T-G-A 4140 niin, nyt pääsin. Näytän tänään, mitä mun eilinen koululaukkuni sisälsi, ja yleensäkin mun maanantainen koululaukku näyttää tällaiselta sisällöltään, mitä nyt kohta näette. Ja tosiaan, niin kuin mä viime videossa sanoin, niin mä oon käyttänyt aika paljon tätä. Sitten siellä on tommonen kiva sisustakuosi
tällainen pallokuvio. Ja sitten täällä on täällä toisella puolella tällainen pieni tasku, jossa ei nyt kyllä ole mitään. Mutta käydäänpäs tämän isomman taskun kimppuun nytten. Mulla on täällä Herpiinan iso lakkapullo, ihan vaan sitä varten, että kun mulla on niin pitkä matka kotoa kouluun, niin siinä välissä nyt ehtii tapahtua vaikka mitä, ja sit jos sataa tai jotain ja tuulee kauheasti, niin sitten mä pystyn laittamaan sitten mun hiukset takaisin kuntoon, jos ne... Sitä on siis yli 100 puusta. 12 mahtuu. Mahtuisi 12, mutta ne mahtuu 20. Oh! Tämä on Rider CS35. Elite. Ja normilasit. Katsokaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ette varmaan missä on käytössä panoksia. Ja sitten tänne. Laitan 1, 2, 3,